Jes, se on Ampurulaa terve ja 16 000 tilaajaa täynnä ja mulla ei alun perin ollut tarkoitus siellä tehdä mitään spessiä, mutta sitten mä juttelin tai Anni Julia kyseli vähän tuosta lepareista eli Limb Restraintista, että milloin te olette sen perustaneet ja oli katsonut mun vanhoja videoita ja huomannut kuinka paljon siellä oli alkupäässä pelkkiä niin kuin Limb Restraint videoita. Ja siitä mun tuli ajatus, että mun ekalta keikalta mulla on vähän semmoista harvinaisempaa kuvamateriaalia, kun meikäläinen yritti, tai me bändinä yritettiin vetää vähän Iron Maidenia. Ja mun mielestä muu bändi suoriutui todella hyvin, mutta mun vokaaleissa on kyllä toivomisen varaa. Eli saanko esitellä Limb Restraint, Wicker Man. Eikä mun mielestä mun suoriutuminen siihen aikaan ollut niin paranoidista kovinkaan kaksinen. Kuunnellaan pieni klippi siitäkin. Eli mun tavaramerkki Osiääni ei ollut vielä ihan hiottuna. Tän keikan jälkeen mä itse asiassa menin saman tien laulutunneille ja siitä lähti sitten ja vuoden kävin laulutunneilla, niin sain mun äänen parantumaan, mutta eikö me vielä kuunnella Pink Floydin Mother, miten mä siitä suoriuduin. Eli ei kovin hyvin. Ei kovin hyvin. Toi oli tosi sovittu juttu ja katsottiin miten yleisö reagoi. Mutsihan oli ihan järkyttynyt, kun mä rikoin tuon kitaran. Tämmönen. Sitten meillä oli yksi semmonen brittibändi kerran kylässä. Olisiko se ollut nyt jo vuosi 2012. Meillä oli yksi brittibändi kylässä. Ja me kuvattiin sitten niiden kanssa vähän pieni pari klippiä, niin ne tulee nyt tässä. Tässä on niinku tää mun mielestä mikä on niinku yksi parhaimpia niinku ensimmäisiä niinku Ampurulaa videoita, niin alkoholfamp, miten me tehtiin sitä videoa, mä laitan sen linkin tonne alle, jos et sitten käydä tsiikaamassa. Siinä oli vähän enemmän semmoista, mihin mä sitten lähdin viemäänkin tätä kanavaa, kun mä tajusin, että jengi oikeasti tekee näitä. Thank you.
break. Cigarette break. After that we do it yeah, again. Yeah, ciggy break at the end. Joo. Mut sitten tätä mä oon säästellyt pidemmän aikaa ja mikä olisi Ampurulaa ilman Anssia ja Jorria, niin nyt on tämmönen tuolta Lepakkoluolasta tämmönen pieni klippi, missä me vähän jutellaan Ampurulaa ja Jori juttelee. Tätä ei ole koskaan ennen nähty. Nähdään. Kiitos kaikille tilaajille. Moi. Eiks tästä saa 5 tähteä? Tuleeks tästä 5 tähteä? Nee, tiedä. Jori, sä oot ymmärtänyt tämän jutun ihan väärin. Eiks oikein. Trullit unohda sinun, kun opettaa? Jori, sä oot ymmärtänyt tämän jutun ihan väärin. Ui niin. Sun ei kannata olla noin aggressiivinen. Mä ajattelin, että siitä saa 5-5 tähteä, kun opettaa ihmisiä videoissa. Joo, mutta nyt puhutaan Jori sun asenteesta. Sä oot, mä oon katsonut sun videoita oikeesti nyt kaksi. Miten nyt kerkeen tuppaa vaan? Niin. Ne oli aika semmosia niinku... Ilkaa! Mutta se sisältö oli oikein. Se oli asiaa mun mielestä. No eihän siinä ollut. Mikä sisältö siinä oli? Se, että sä tilaa. Mä mainostan itteeni. Huomaa nyt te. Sä rupeet viemään tätä sun oman kanavaan, vaikka mun kanavalle kuvataan nyt tätä mun paraneo videoa. Niin. Vai sä ajan itse pahtaa koika? Kasvaa sun muuten palta? Joka päivä ajan. Niin, nenä siellä on meidän kautta. Joo, mulla on vähän... Joo, tos me palataan asiaan. Mä teen asiablogin 4 viikolla nenäkarvojen leikkaamisesta. Otan siihen myös puutenoidin mukaan. Miten saadaan sitä kiiltoa naamasta pois? Joo, varmaan. Mut hei, Jori, no, laita sun kanava kuntoon sillä lailla, että siellä oikeesti jotain sisältöä. Muuten kun se, että tilaa. Mä tilaan sun heti sitten. Eiks nenäkarvoja? Itse asiassa mä oon jo tilannut sun, mutta mä oon vähän niinku... Eiks nenäkarvoja toi ihan jees? No ihan hyvä, tee nenäkarva video. Miksi sä muuten Jori tee nenäkarva video? Ai miksi mä teen? Miksi et tee nenäkarva video? Mä teen sen ensi viikon. No jees. En oo vielä ehtinyt, kun 10 minuuttia sitten aloitin nukkaamisen. Sen jälkeen kun mä aina parran, niin sä ei ollut häipynyt täältä. Kyllä me tiedetään, molemmat tiedetään tää. Miksi? No et sä vaan ihan oikeesti Jori. Mä oon kokenut blokkaajan nyt. No höpöpö. Sä oot 2 videoa tehnyt. Sen 2 videoa uppasit. Ja nyt mä ajattelin ihan omasta arvostani sanoa sulle, että mä katoin ne videot. Ne oli oikeesti ainoastaan tilaa, huomioin mut. Ei. Mut voi tilata ei joka. Ja ei sut voi jo. No kiva. Mitä näin niinku tyypit saa, kun ne tilaa sut? Ne voi tilata. Ai sen jälkeen ne voi tilata vielä sut. Niin ja peukuttaa. Ai peukuttaakin vielä. Kun mä tein sen peukutusvideon, niin ne voi peukuttaa sille. Elikkä sen jälkeen, kun ne on niinku tilannut sut ja peukuttanut sut, niin ainut vaihtoehto on niin jakaa, että muut taisi peukuttaa sua. Okei. Yksin kertaista, eikä? Näillä mennään. Ne peukuttaa sitä ja jakaa ja sitten mä teen lisää peukutusvideoita, mitä ne jakaa. Kuvaa tuotakin. Joo.